Kukakohan on matkalla kylään Annabelille? Se on Baby Alive! Mutta Annabelle nukkuu vielä. Annabelle, herää! Sinulla on vieraita. Tule sanomaan päivää. Alive toi vaunuissaan mukana suosikkilelunsa. Herättyäsi pitää käydä potalla. Alive tahtoo myös potalle. Leikkikää yhdessä sohvalla. Niin minä valmistan teille maistuvan lounaan. Alive. Älähän kenkkuile. Vaihdoitteko leluja? Haluatko sinä yksisarvisen? Ole hyvä. On aika tulla pöytään. Puuro Alivelle. Puuro Annabelille. Syö. Puuro on hyvää. Nyt on teen vuoro. Bye.
Ja nyt voitte taas leikkiä yhdessä.